Täällä TikTokissa on viime päivinä pyörinyt aika monta videoa Oulun mopomeitistä ilmeisesti niin kuin viime viikonlopulta. Ja siinä on ollut niin kuin puolin ja toisin aika paljon väittelyä siitä, että kuka teki oikein, mitä siellä tapahtui väärin, mikä meni pieleen, mitkä oli lopputulokset, mitkä oli seuraukset. Mä en ole mikään poliisi, mä totta kai oon mopolioiden puolella ehdottomasti, koska mä itekin oon nuorempaan ollut kova käymään miiteissä nyt tänä ja viime vuonna sattuneesta syystä, niin en oo ihan kauheasti kerännyt käymään. Ja mä oon ollut paljon hyvin järjestetyissä miiteissä, vaikka ne ei olekaan ollut niin sanotusti laillisia. Niin lähinnä mä vaan tällä videolla haluan kehottaa kaikkia nuoria mopoilijoita ja motoristeja vähän miettimään niitä omien tekojen seurauksia. Koska sit jos se homma oikeasti lähtee käsistä, niin sit siinä on se riski, että miiteille vedetään se nollatoleranssi ja sitten kellään ei ole kivaa. Ja silloin kun kokoonnutaan, niin koitetaan aiheuttaa niin vähän harmia muille kuin vaan mahdollista. Ja muille mä tarkoitan sillä myös niinku viranomaisia, eli toisin sanoen poliisia. Et jos poliisi tulee paikalle, sit käydään keskusteleen asia läpi, jos jotain keskusteltavaa tai lopetetaan se toiminta, vaihdetaan paikkaa. Mutta se, ettei aleta väkisin vääntämään tai kiusaamaan sitä poliisia, niin se ei oikein johda hyviin lopputuloksiin. Mä en halua kellekään mitään saarnata, mutta lähinnä vaan haluaisin avata sillain, että jokainen miettisi omalla kohdallaan, että haluaako, että ne mopomiitit loppuisi ihan kokonaan. Ja jatkona vielä tuohon edelliseen videoon liittyen, mä en oo saarnaamassa kellekään niinku mistään, että mä en halua olla mikään niinku poliisi, mut haluan vaan, että niinku te nuoret ehkä niinku ajattelisitte vähän pidemmällä näitä asioita, että sais tää meidän rakas mopoilulaji jatkua. Mutta se, että kun tosi moni on kyseenalaistanut, että eikö poliisilla muka muuta työtä nykyään kuin mopoilijoiden kiusaaminen, niin mun mielestä siinä mennään aika pitkälti mettään, että joo, nykyäänhän ei ole niin sanottua liikkuvaa poliisia, mikä ennen oli. Eli poliisin niin kun määrärahoja on supistettu. Mutta se, että ne poliisit, jotka niin kun tekee kenttätyötä, niin he on sitten erikseen. Ja sitten erikseen on myös sitten ne toimistossa olevat, jotka selvittää niitä niin sanottuja oikeita rikoksia, mistä kaikki täällä somessa puhuu. Että ei kannata siinä mielessä huolestua, että mopoilijoita jotenkin enemmän niin kuin ratsattaisi poliisin toimesta kuin ketään muutakaan. Vaan se on fakta, että kun on paljon ihmisiä ja nuoria liikenteessä yhtä aikaa ja siitä aiheutuu meluja ja häiriöä, niin totta kai siellä on poliisi oltava paikalla. Ihan sama sitten, että mikä muu vaan tommonen iso joukkotapahtuma se olisi, niin virkavalta on aina valvomassa. Oli se sitten mielenosoitus tai mikä vaan. Että kun mun mielestä se on vaan vähän sellainen niin kuin harhaluuloa, että mukamas poliisi kiusasi erityisesti nuoria, koska ei se asia niin on. Työtähän ne vaan tekee. Mutta ei siitä sen enempää. Mä en ole edelleenkään saarnaamassa täällä teille kellekään, mutta vaan haluaisin antaa kaikille ne avaimet käteen, että jokainen voisi omalla kohdallaan miettiä, että haluaako, että tää niinku harrastus sit ylipäätään niinku jatkuu. Et sitten jos noi häiriöt lisääntyy, niin kyllä varmasti poliisi siihen sitten reagoi ja siitä tulee sitten ongelmia, totta kai. Kyllä tää on kuulkaas elokuun viimeinen päivä, 31. päivä elokuuta 2021, niin ihana ajella täällä Ratinassa Tampereella, kun on tämmöset yöajot, 15 astetta lämmintä, jos niin voi sanoa ylipäätään. Eli me ollaan juuri tulossa kaverin kanssa kuvausreissulta. Eli hänellä on aika hyvä kamera ja gimbaali, niin kuvattiin vähän kontenttia isolla koolla niin sanotusti. Ja tässä pitäisi kohtapuoli editorista ja laittaa YouTubeen, on te oottekin nähnyt sen video jo kuitenkin. Kyllä on vaan kaunis tämmönen loppukesäilta. Aina on hauska mun mielestä ajella täällä kaupungissa ja fiilistellä, ja nyt kun on vielä kaverin mukana, niin vielä hauskempaa. Täältä myö mennään, siinä onkin nämä aika iso työmaa niin sanotusti. Nyt loppukesästä ne vielä äkkiä päällystää teitä ja tekee muuta remonttia nyt kun vielä on lämmintä ton asfaltin valaamiseen liittyen. Tää kesä meni silloin kyllä aika nopsaa, kun itse kotiuduin siinä kesäkuun puolivälin jälkeen vasta armeijasta, niin jäi se kesäkuun alku silloin tavallaan elämättä, mutta eihän se haittaa, kyllä kesiä tulee vielä kyllä tulevaisuudessakin. Ja nyt on kun päässyt testoamaan tän 890 dukea nyt tän ajokauden, niin pakko kyllä kehuu, että on aika hyvä pyörä kyllä kattoo minne sitten ensi kaudella. Mut joo, pakko sanoa, että ihan hyvä kesä kokonaisuudessaan, mutta ehkä lähinnä kaikkein surullisia asia vaan siinä on se, että kun kaikki aina odottaa kesää ja jää harmittelemaan sitä, että kun kesä ei ollut ihan mieleen. Mutta mikä siinä? Mun mielestä mä ootan kyllä innolla syksyä, varsinkin talvea, kun pääsee sitten kelkkailemaan varmaan joulu tammikuussa oikein kunnolla ja kevään mittaan toivottavasti varmastikin. Ja sit voi tossa vähän prätkää kattelemaan tosiaan uutta tallia just hankkimassa. Teet videon kuvaushetkellä, mä en ole vielä paljastanut sitä teille seuraajille, mutta siis niin kun huomenna 1.9. niin mä käyn hoitamassa kauppakirjat kuntoon ja sit mä saan avaimet omaan halliin. Eli kyllä maailma muuttuu siinä mielessä, että pystyy tekemään ihan eri tavalla videot kuin ennen.